Mitä jos täysin päästöttömän lentämisen hinta onkin se, että joudutaan herättämään henkiin joku vuosikymmeniä vanha myrkyllinen teollisuushauta aivan puhtaan suomalaisen järven pohjasta? Se on kyllä aika pysäyttävä ajatus. Todellakin on. Tänään meidän edessä on aivan todellinen vihreän energian paradoksi. Kun nykyään puhutaan lentämisen tulevaisuudesta, niin se kuva on usein todella siloteltu. Puhutaan sellaisesta taianomaiselta kalskahtavasta SAF-lentopolttoaineesta, siis sähköisesti tuotetusta uusiutuvasta polttoaineesta. Kyllä, se on se alan suurin lupaus. Just se. Ja sen pitäisi muka pelastaa koko globaali lentoteollisuus ilman pisaraakaan fossiilisia polttoaineita. Mutta mitä todella tapahtuu, kun tällainen massiivinen ihan miljardiluokan laitos tuodaankin paperilta kovaan todellisuuteen? Niin, se on kysymys, jota joudutaan todella tarkasti miettimään. Siis makrotasollahan tämän ESAF-polttoaineen matematiikka on houkutteleva. Otetaan ilmasta hiilidioksidia, yhdistetään se vihreään vetyyn ja saadaan suihkumoottoriin kelpaavaa puhdasta polttoainetta. Aivan. Mutta kun tällaista laitasta ryhdytään ihan oikeasti sovittamaan olemassa olemaan todella herkkään ympäristöön, niin ne globaalit ilmastoratkaisut saa yhtäkkiä erittäin paikallisen ja konkreettisen hintalapun. Ja just siksi me tehdään tänään perusteellinen katsaus Kuopion Sorsasalan suunniteltuun ESAF-laitoshankkeeseen. Meillä on pöydällä poikkeuksellisen laaja, siis 14 megatavun laajuinen vastinedokumentti, joka oikein vilisee 10 eri asiantuntijaliitteitä. Se on kieltämättä melkoinen tietopaketti. On. Ja sinulle, joka siellä meitä kuuntelet, niin tämä on se hetki, kun me otetaan se kaikkein raskain lupaterminologiaa, se monimutkaisin kemia ja ne juridiset kiemurat, ja me puretaan ne ymmärrettävään muotoon. Tavoitteena on analysoida täysin puolueettomasti just niitä terveys- ja ympäristöriskejä, joita tähän hankkeeseen vahvasti liitetään. Juuri näin. Okei, puretaanpa tämä laitos osiin. Ennen kuin me mennään siihen, mitä tapahtuu syvällä veden alla, niin meidän on pakko katsoa ylöspäin. Ilmaan siis. Kyllä. Koska hiilidioksidin talteenotossa käytetään kemikaaleja, joita kutsutaan amiiniiksi. Ja näihin amiineihin liittyy aivan valtava riski. Pitää paikkansa. Siis jotta sitä hiilidioksidia voidaan ylipäätään napata talteen niistä savukaasuista, niin siinä prosessissa käytetään amiinipohjaisia liuottimia. Ja se varsinainen haaste on siinä, että näitä amineja kartaa väistämättömän ilmakehään sen prosessin poistokaasujen mukana. Niin, ne ei pysy siellä putkistoissa piilossa. Ei pysy, ei missään nimessä. Raportissa tuodaan erittäin painokkaasti esille se, mitä tapahtuu heti, kun se amiini pääsee ulkoilmaan. Amiinit nimittäin reagoivat todella ärhäkästi typen oksidien, eli siis näiden NOx-yhdisteiden kanssa. Sä tiedätkö, mun alkuperäinen ajatus tästä oli vähän niin kuin kakun leipominen. Että okei, 2 ainetta vaan sekoitetaan ja jotain uutta syntyy, ei sen kummempaa. Mutta kun mä luin näitä papereita, mä tajusin, että tämähän on pikemminkin ihan kuin heittäisi bensaa kytevään nuotioon. Se on oikeastaan aika osuva vertaus, joo. Koska Sorsasalon ilmassa on jo valmiiksi aivan valtavasti typen oksideja siinä ihan vieressä olevan suuren kartonkitehtaan vuoksi. Se ympäristö on siis ikään kuin ihan täynnä sytykettä valmiina. Aivan. Kun nuo amiinit karkaavat sieltä ESAF-laitoksen piipusta ilmaan, niin ne ei vaan harmittomasti leijaile siellä, vaan tämä olemassa oleva valtava typpikuorma suorastaan pakottaa ne muuttumaan toisiksi aineeksi. Täsmälleen tuo on se mekanismi. Ja tässä on todella kiehtovaa se, että raportissa nostetaan esiin norjalaisen NILUn, eli Norwegian Institute for Air Researching, jo vuonna 2011 julkaisema tutkimus. Okei, ja mitä se osoitti? Se osoittaa juuri tämän pointin. Typen oksidit suorastaan kiihyttävät aminien valokemiallista hajoamista ilmakehässä. Ja tässä melko rajussa kemiallisessa reaktiossa aminit muuttuvat nitrosamiineiksi ja nitramiineiksi. Eli se ympäristö siellä on jo valmiiksi ikään kuin viritetty tälle muuntumiselle. Niissä puhutaan ihan suoraan nitrosamiinien kyvystä vaurioittaa DNAta. Kyllä, se on se suurin huoli. Mutta miten ihmeessä joku ilmassa leijuva yhdiste päätyy rikkomaan ihan meidän geenejä? Se on todella salakavala prosessi, ja se perustuu ihan ihmiskehon omaan metaboleiseen aktivoitumiseen. Kun me hengitetään ilmaa, jossa on näitä nitrosamiineja, ne kulkeutuvat verenkiertoon ja sitä kautta lopulta maksaan. Okei, ja maksa on kehon suodatin. Juuri näin.
maksa yrittää toimia suodattimena ja sen ensyymit yrittää parhaansa mukaan hajottaa näitä täysin vieraita aineita. Mutta tässä tapauksessa se prosessi kääntyy ikään kuin itseään vastaan, kun maksa yrittää hajottaa sitä nitrosamiinia, muodostuukin erittäin reaktiivisia sivutuotteita. Mitä ne sivutuotteet tekee? Ne on vähän niin kuin molekyylitason liimaa. Ne sitoutuvat fyysisesti ja ihan pysyvästi suoraan meidän solujen DNA-molekyyleihin. Hetkinen, eli meidän kehon oma puolustusmekanismi vahingossa muuttaa sen aineen sellaiseen muotoon, että se liimautuu kiinni geeneihin. Just niin. Sitä tapahtuu. Tätä fyysistä vauriota siellä DNAssa kutsutaan termillä addukti. Jos solun omat korjausmekanismit ei ehdi huomata ja korjata tätä liimautumaa ennen kuin solu jakautuu, niin syntyy mutaatio. Ja mutaatio tarkoittaa syöpäriskiä. Aivan. Nämä mutaatiot voivat toimia syöpäprosessin käynnistineenä, koska tämä mekanismi vaurioittaa geenejä näin suoraviivaisesti sisältäpäin, puhutaan asiantuntijakielessä genotoksisista karsinogeeneistä. Okei. Ja tällaiselle altistukselle ei kerta kaikkiaan ole olemassa mitään turvallista alarajaa. Vau. Tuo selittää todellakin sen, miksi sääntely näissä asioissa on paikoin niin käsittämättömän tiukkaa. Koska tässä raportissahan mainitaan erikseen myös Tanskan ja Norjan viranomaisasiakirjat. Norjan kansanterveyslaitos on iskenyt pöytään rajaksi vaivaiset 0,3 nanogrammaa kuutiometrissä ilmaa. Nanogrammaa, kyllä. Se on äärimmäisen pieni määrä. Se on ihan olematon määrä. Ja sitten Tanskan ympäristöministeriön vuoden 2023 dokumentteissa on peräti listattu 8 eri kriittistä amiinia, joiden pitoisuuksia tällaisissa suurhankkeissa on ihan pakko valvoa suurennuslasilla. Mutta tässä minulla herää kyllä tosi suuri kysymysmerkki. Kerro. Jos kerran ympäristön typpy on se sytyke tälle kaikelle, niin miksi virallisissa mallinnuksissa katsotaan vain viereisten tehtaiden normaaleja keskiarvoja? Siis keskiarvohan tasoittaa kaikki päästöpiikit ihan täysin piiloon. Niin tasoittaa. Jos siellä naapuritehtaalla on joku hetkellinen häiriö ja taivaalle pöllähtää valtava typpipilvi, niin eikö se reaktio ole juuri silloin kaikkein aggressiivisin? Se on todella erinomainen huomio sulta, ja se on ihan yksi koko tämän vastineraportin keskeisimmistä kritiikin aiheista. Kun puhutaan näin vaarallisista kemiallisista ketjureaktioista, joissa turvarajat mitataan kirjaimellisesti nanogrammoissa, niin pelkkien keskiarvojen tuijottaminen antaa täysin valheellisen turvallisuuden tunteen. Koska ne huiput jätetään huomiotta. Juuri niin. Se on nimenomaan poikkeustilanteiden ja niiden huippupäästöjen aikana, kun ne nanogrammojen turvarajat saattavat ylittyä räjähdysmäisesti. Aivan. Mutta jotta nämä kaapatut hiilidioksidit ja kaikki nämä monimutkaiset kemialliset prosessit pysyvät ylipäätään hallinnassa, niin tämä koko valtava laitoshan käy jatkuvasti todella kuumana. Kyllä käy. Teollisen mittakaavan lämpöä. Ja sen massiivisen lämmön purkaminen johdattaa meidät täällä ilmasta suoraan sinne vesistöön, koska laitoksen jäähdyttämiseen suunnitellaan käyttävän aivan valtavia määriä puhdasta kallaveden vettä. Se on totta. Arvioitu veden tarve on noin 40 miljoonaa kuutiometriä vettä joka ikinen vuosi. 40 miljoonaa kuutiota. Kyllä. Se on luku, jota on jopa vaikea ihmismielen hahmottaa. Sitä vettä imetään järvestä jatkuvalla syötöllä, se kiertää siellä laitoksen putkistoissa sitomassa sitä prosessilämpöä ja sitten se palautetaan takaisin järveen noin 5 astetta alkuperäistä lämpimämpänä. Tämä luo järveen sellainen noin 232 gigawattitunnin vuotuisen massiivisen lämpökuorman. Okei, Venäjä, pysähdytäänpä ihan hetkeksi tuohon. 5 astetta. Siis jos joku sanoo mulle, että järven vesi lämpenee 5 astetta, niin mun ensimmäinen ajatus on vaan se, että hei, heinäkuussa on pikkusen mukavampi käydä uimassa. Niin, se yleensä ajatellaan joo. Miten ihmeessä joku 5 asteen muutos noin valtavassa vesimassassa voi olla joku ekologinen katastrofi? Ymmärrän täysin ton ajatuksen, mutta fysiikka ja biologia siellä vedenpinnan alla toimii ihan eri säännöillä kuin uimarannalla. Kysymys ei ole pelkästään lämmöstä, vaan siitä, mitä se lämpö tekee veden sisältämille kaasuille. Okei, avaa tota vähän. Lämmin vesi on fyysisesti ihan kykenemätöntä pitämään sisällään yhtä paljon liuennutta happea kuin kylmä vesi. Järven syvänteiden herkkä ekosysteemi perustuu ihan siihen, että siellä kylmässä vedessä on runsaasti happea pohjalla eläville organismeille. Aivan, eli se lämpö. Kun sinne johdetaan jatkuvalla syötöllä massiivinen määrä lämmitettyä vettä, happi käytännössä ajetaan sieltä syvänteistä pois.
Okei, tämä muuttaa mun käsitystä aika lailla. Ja tähän massiiviseen järven lämmittämisellehän oli esitetty vaihtoehtona joku tämmöinen avoin tornijäähdytys. Kyllä, sellaista on pohdittu. Mutta eihän sekään nyt selvästi ole ongelmatonta. Jos mä oikein ymmärsin noista asiakirjoista, niin siinä skenaariossa lämpö haidutettaisiin taivaalle, mutta samalla ilmaan haihtuisi 356 000 kuutiometriä vettä vuodessa. Ja se kuulemma nostaa esiin jonkun aivan uuden mikrobiologisen riskin. Juuri niin se tekee. Avoimet jäähdytystornit luovat ympäristönsä aivan valtavan lämpimän vesihöyryn pilven. Ja tällainen ympäristöhän on kuin täydellinen hautomo erilaisille mikrobeille. Ja niistä se kaikista pahin on. Haidutetaan tollaisia massiivisia määriä. Legionella-bakteerit voivat levitä niiden aerosolien mukana laajalle ympäristöön ja aiheuttaa todella vakavia hengitystieinfektioita niille ihmisille, jotka altistuvat tällä kosteudelle siellä lähialueella. Okei. Eli valittavana on siis joko valtava kuuma vesimassa, joka tukehduttaa järven, tai sitten mikrobien kyllästämä jättimäinen vesihöyrypilvi ilmaan. Se on aikamoinen valinta. Eikä tämä vesiin liittyvä taakka edes lopu tähän jäädytykseen. Vedyn tuotantohan, mikä on se ydinjuttu, vaatii ihan käsittämättömän puhdasta vettä, eikö? Kyllä. Se vedyn tuottamiseen tarvittava elektrolyysiprosessi vaatii täysin suolatonta eli niin sanottua demineralisoitua vettä. Ja kun järvivettä puhdistetaan massiivisesti tällaiseen tarkoitukseen, syntyy sivutuotteena voimakkaasti mineraalipitoista hylkyvettä. Ja minne se hylkyvesi menee? Laitoksen jätevesien kokonaismääräksi on ilmoitettu hurjat 140 000 kuutiometriä vuodessa. Siitä 13 000 kuutiometriä on erikseen poiskuljetettavaa emäksistä jätevettä ja sitten on 1000 kuutiometriä aamiinijätevettä. Mutta se aivan suurin ongelma kallaveden ekologialle on se itse hylkyvesi, joka on käytännössä tiivistettyä suolaa ja mineraaleja. Miksi ne mineraalit tekevät siellä järvessä sit niin suurta tuhoa? Kun ne kohonneet mineraali- ja sulfaattipitoisuudet yhdistyvät siihen aiemmin mainittua lämpenemisen aiheuttamaan hapenpuutteeseen, käynnistyy sellainen ikävä kemiallinen reaktio ihan siellä pohjasedimenteissä. Mitä siellä pohjassa on? Järven pohjamutoon on vuosikymmenten aikana sitoutunut hirveästi fosforia. Kun se happi yhtäkkiä loppuu ja mineraalitasapaino järkkyy, tämä pohjaan lukittu fosfori alkaa purkautua takaisin siihen vesimassaan. Ja se taas ruokkii todella rajusti koko vesistön rehvöitymistä, joka on Sorsasalon ympärillä jo muutenkin suuri ongelma. Voi ei. Ja tämähän johtaa meidät suoraan aineistossa esiin nousevaan erittäin painavaan juridiseen lankaan, koska mä huomasin, että EU-lainsäädäntö ei katso ihan sormien läpi tällaista vesistön teollista muokkaamista. Puhutaan EUn vesipuitedirektiivistä ja tästä jopa vähän legendaarisesta Weser-tuomiosta. Se on todella tiukka lainsäädäntö. Kyllä. Siis kun mä perehdyin tähän, mä tajusin, että nämähän on niinku juridisia ansalankoja koko hankkeelle. Weser-tuomiohan asettaa veden laadulle selkeät kategoriat. On erinomainen, hyvä, tyydyttävä, välttävä ja huono. Ja direktiivi sanoo ihan kylmästi, että pintavesimuodostuman tila ei saa heikentyä yhtäkään luokkaa alaspäin. Olet täysin oikeassa ymmärtäessäsi sen ansalankaksi. Koko Euroopan unionin alueella noudatetaan tätä äärimmäisen tiukkaa heikentämiskieltoa. Jos yksikin kriittinen laatuarvo putoaa rajan alle ja siten pudottaa koko vesistön luokitusta, koko hanke on lainsäädännön vastainen. Aika karua. Niin on. Ja tästä päästään aineiston ehkä raskaimpaan juridiseen aseeseen, johon viitataan toistuvasti noissa asiantuntijalausunnoissa. Eli korkeimman hallinto-oikeuden vuoden 2019 ennakkopäätökseen niin sanottuun SINPULP-ratkaisuun tapaus KHO 2019.166. Mä luin sen. Ja se FinPol-päätös oli kyllä tosi silmiä avaava. Mielestäni oikeuskäytännössä käänsi siinä koko todistustaakan täysin ympäri. He sanoivat, että arvailujen aika on ohi. Juuri niin he tekivät. Aiemminhan teollisuus on voinut helposti luvata, että hei, me rakennetaan tämä nyt ja katsotaan sitten vähän myöhemmin, että miten se vesi reagoi. Mutta KH veti tälle ihan jyrkän stopin. Lupaa ei yksinkertaisesti voida myöntää, jos vesistövaikutuksista on olemassa tieteellistä epävarmuutta. Eikö tämä ole ihan valtava kynnys tälle koko ESAF-laitokselle?
Se on kieltämättä ihan massiivinen kynnys. Varovaisuusperiaate määrittää nyt kaikkea. Jos on edes tieteellisesti perusteltu epäilys siitä, että sen kallaveden tila saattaisi heikentyä tämän lämpöpuorman, jätevesien ja mineraalien yhteisvaikutuksesta, lupa ei voida KH:n linjauksen perusteella antaa. Eli se ei ole mielipidekysymys. Ei. Se ei todellakaan ole mikään neuvottelukysymys, vaan ihan kova oikeuskäytännöllinen fakta. Ja tämä juridinen kynnys vetää meidät suoraan takaisin sinne kallaveden synkkiin uumeniin, syvälle niihin kelloselan syvänteisiin. Mitä sieltä pohjasta oikein löytyy, mikä tekee juuri tästä alueesta niin äärimmäisen haavoittuvan? Sieltä löytyy itse asiassa elävää historiaa. Vuoden 2025 tuoreissa pohjaeläinselvityksissä sieltä kelloselan syvänteistä löydettiin niin sanottuja jääkauden reliktilajeja. Tunnetuimpia näistä ovat muun muassa jäännemassiainen ja järvikatka. Okei, reliktilajeja. Eli käytännössä puhutaan eliöistä, jotka ovat jääneet sinne järveen loukkuun silloin, kun jääkausi päättyi. Juuri niin. Ne ovat jäänteitä siltä aikakaudelta. Ja niiden biologia on kymmenien tuhansien vuosien aikana sopeutunut yksinomaisen erittäin kylmään ja erittäin happilikkaaseen veteen. Niitä ei siis esiinny lämpimissä pintavesissä tai matalilla rannoilla ollenkaan. Eli ne on siellä syvässä kuopassa eristyksessä. Niin. Ja jos tämä suunniteltu lämpökuorma häiritsee syvänteiden herkkää kerrostuneisuutta ja sitten ne happetasot romahtavat siellä pohjassa, näille reliktilajeilla ei ole minkäänlaista pakoreittiä. Ne tuhoutuvat kokonaan. Tämä alkaa kuulostaa todella ahdistavalta. Ja jotta tämä koko valtava jäähdytysvesi-infrastruktuuri saadaan ylipäätään rakennettua näiden herkkien vesien äärelle, niin sinne joudutaan tekemään massiivisia maansiirtotöitä. Raportin mukaan ranta-alueella joudutaan ruoppaamaan arviolta noin 25 000 kuutiometriä pohjamutaa pelkkiä uusia lämpöputkia varten. Niin. Ja tässä tullaan siihen koko jutun historian ironiaan, johon ihan alussa viittasit. Jos yhdistämme tämän laajempaan kuvaan, niin kun sitä järven pohjaa aletaan ruoppaa, ei siirretä vain jotain harmitonta hiekkaa. Vaan mitä sieltä nousee? Kallaveden pohjasedimentteihin on nimen varastoitunut vuosikymmenten aikana ihan massiivisia määriä vanhan raskasteollisuuden jäämiä. Raportissa viitataan suoraan tällaiseen havaintopaikkaan 338a. Sieltä pohjasta on tutkimuksissa jo löydetty erittäin huolestuttavia pitoisuuksia karsinogeenisia PCB-yhdisteitä, orgaanisia tinayhdisteitä sekä raskaista öljyhiilivetyjä. Oho! Tämä on kenties kyllä koko hankkeen suurin paradoksi. Jotta voidaan rakentaa tällaista uuden ajan ihan absoluuttisen puhdasta ja täysin päästötöntä ESAF-polttoainetta, niin samalla joudutaan menemään järven pohjaan ja pölyttämään sieltä takaisin vesimassoihin ne kaikkein likaisimmat jo kymmeniä vuosia sitten sinne haudatut teollisuusmyrkyt. Se on ihan täysin ristiriitaista. Se risti on hyvin todellinen. Kallavesi on luonteeltaan läpivirtausjärvi. Kun tollainen mittava ruoppaus herättää nämä PCB-myrkyt ja vanhat tinayhdisteet uudelleen liikkeelle, ne eivät tietenkään jää paikoilleen. Virtaukset voivat kuljettaa näitä haitta-aineita hyvinkin pitkiä matkoja alavirtaan päin. Mikä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että näistä vaikutuksista joudutaan todennäköisesti kärsimään myös puhtaampana pidetyn suvasveden puolella asti. Aivan. Me ollaan nyt käsitelty nämä ilmassa leijuvat riskit ja nämä veden alla piilevät uhat. Mutta siirrytäänpä vielä takaisin tänne maan pinnalle. Koska jo pelkkä tämä koko rakennusvaihe kuulostaa siltä, että ihan koko sen alueen maantiede myllätään ihan täysin uusiksi. Kyllä, se muuttaa ympäristöä fyysisesti tosi paljon. Raportissa nimittäin puhutaan 130 000 kuutiometrin maansiirtotöistä maalla ja vieläpä 30 000 kuutiometrin kallion räjäytyksistä. Se on valtava määrä dynamiittia. Kyllä. Ja tiedätkö, se on vasta alkua. Kun laitos on kerran valmis ja pyörii täydellä teholla, alueella altistuuta ihan täysin uudenlaiselle ympäristökuormalle. Ja erityisesti tässä esiin nousee melu. Melu? Millaista melua sieltä tulee? Ne vetykompressorit, valtavat teolliset prosessipumput ja ne avoimet jäähdytystornit aiheuttavat ihan jatkuvaa, mekaanista, matalataajuista melua. Raportissa viitataan tässä asiassa Danish Energy Agencyn vuosina 2023 ja 2024 tekemiin erittäin perusteellisia tutkimuksia tällaisten Power-to-X-laitosten aiheuttamasta melusta.
Sä ehkä mietit siellä, miksi just toi matalataajuinen melu on niin paha, mutta sehän on aivan oma lukunsa verrattuna normaalin metelin. Se ei ole sellaista korkeata vinkunaa tai kolinaa, joka pysähtyy ensimmäiseen seinään, vaan tämä matala ääni läpäisee lähes kaikkia rakenteita. Juuri näin. Sitä on todella vaikea eristää. Ja kun Sorsasalon ympärillä on vettä, niin veden pintahan toimii käytännössä ihan täydellisenä heijastuspinnana tällaiselle äänelle. Se matalataajuinen melu etenee sitä veden pintaa pitkin lähes vaimentumatta ihan kilometrien päähän. Näin on. Ääni kantaa vesistöllä poikkeuksellisen hyvin. Tällaiselle jatkuvalle, siis kellon ympäri kestävälle matalataajuiselle melulle altistuminen aiheuttaa todistetusti ihmisille unihäiriöitä ja jopa kroonista stressiä. Se ei ole vain satunnainen häiriö, vaan ihan ympärivuorokautinen kuormitustekijä isolla alueella laitoksen ympärillä. Mutta mennään nyt siihen todelliseen elefanttiin olohuoneessa, eli vetyyn. Se onkin kriittinen aihe. Me puhutaan aineesta, joka on tavallaan koko tämän ESAF-prosessin sydän, mutta onko se samalla sen kaikkein vaarallisin komponentti? Miksi vety ylipäätään asettaa niin valtavan haasteen teollisuusturvallisuudelle verrattuna vaikka perinteisiin polttoaineisiin, bensiiniin tai maakaasuun? Vety poikkeaa perinteisistä kaasuista ihan puhtaasti oman fysiikansa vuoksi. Vedyn molekyylikoko on äärimmäisen pieni, ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että se vuotaa ja karkaa putkien tiivisteiden ja venttiilien läpi paljon herkemmin kuin muut aineet. Sitä on siis todella vaikea pitää suljettuna. Okei. Ja mitä tapahtuu, kun se vuotaa? Kun vety pääsee kosketuksiin normaalin hapen kanssa, se syttyy poikkeuksellisen herkästi. Mutta se aivan suurin ero on sen räjähdyksen luonteessa. Normaalit polttoaineet usein palavat tai räjähdävät niin sanottuna deflagraationa, mutta vetyllä on pelottava taipumus räjähtää detonaationa. Odota, detonaatio. Eli käytännössä tarkoitetaan paineaaltoa, joka liikkuu yli äänennopeudella. Täsmälleen. Se muodostaa yliääninopeudella etenevän shokkiaallon, jonka tuhoamisvoima on kerta kaikkiaan aivan toista luokkaa kuin perinteisissä teollisuustulipaloissa. Se paineaalto iskee ympäristön rakenteisiin välittömästi, ihan murskaavalla voimalla. Wow. Ja tämä tuokin meidät tämän raportin ehkä kaikkein kriittisimpään turvallisuushuomioon, eli siihen dominoefektiin. Sorsasalo, kun ei missään nimessä ole mikään eristetty autiomaa. Ei, se on saari. Ja se on saari, joka on jo valmiiksi pakattu aivan täyteen muuta raskasta teollisuutta. Siellä on se valtava kartonkitehdas, sitten sinne tuodaan tämä uusi ESAF-laitos, jossa käsitellään juuri tätä vetyä ja metanolia, ja kaiken tämän lisäksi sille samalle alueelle on ihan vakavasti suunnitteilla myös uusi pienydinvoimala. Tämähän kuulostaa skenaariolta, jossa kaikki munat on laitettu samaan erittäin räjähdysherkkään koriin. Se on todellinen logistinen ja kemiallinen miinakenttä. Suomen turvallisuus- ja kemikaalivirasto Tukesin tiukkojen ohjeistusten mukaan tällaisten uusien laitosten luvituksessa on aivan pakko arvioida ketjureaktioiden, eli juuri näiden dominoilmiöiden, todennäköisyys. Miten se ketjureaktio käytännössä etenisi? No, kuvitellaan tilanne, jossa tapahtuu sellainen vedyn detonaatio SAF-laitoksessa. Yliääninopeudella etenevä valkava paineaalto, iskevä lämpösäteily tai ihan vaan lentävät raskaat rakenteiden kappaleet iskevät naapuritehtaan vaarallisten kemikaalien varastoihin tai kaikkein pahimmassa mahdollisessa tapauksessa sen suunnitellun ydinvoimalan jäähdytysrakenteisiin. Ei hyvä tavaton. Ja kun Sorsasalo tosiaan on saari, jonne johtaa ainoastaan yksi iso pääväylä, miten sieltä alueelta ylipäätään voi edes poistua hätätilanteessa, jos siellä tapahtuu massiivinen räjähdys, joka vaurioittaa sitä ainoaa tietä tai muuten lamauttaa sen infran, niin eikö pelastusajoneuvojen reidit ja massiiviset kemikaalikuljetukset ole silloin kaikki täysin tukossa? Kyllä. Ja siksi raportti onkin täysin oikeassa vaatiessaan, että nämä yhteisvaikutukset on arvioitava yhtenä kokonaisuutena ilman mitään sellaisia optimistisia oletuksia siitä, että kyllä kaikki menee ihan hyvin. Koska eihän ne asiat aina mene hyvin. Ei mene. On ehdottoman kriittistä ymmärtää, että kun näin monta riskialtista laitosta sijoitetaan tällaiseen sumppuun, yhden yksittäisen laitoksen turvallisuusarviointi ei enää yksinkertaisesti riitä. Koko sen alueen turvallisuusmääräykset, evakuointikapasiteetti ja se rakenteellinen sietokyky on arvioitava aivan kaikkien mahdollisten ketjureaktioiden näkökulmasta. Okei, vedetäänpä kaikki nämä langat vähitellen yhteen. Kun me aloitettiin tämä meidän katsaus, se julkinen kuva ESAF-polttoaineesta oli ihanan puhdas ja futuristinen.
Mutta sen perusteella, mitä me olemme tänään käyneet perusteellisesti läpi, Sorsasalon laitos on kaikkea muuta kuin vain puhdas, yksittäinen tehdas. Se on monimutkainen palapeli. Se on äärimmäisen monimutkainen ja vaarallinen palapeli. Siihen kuuluu typenoksidien aktivoimia, ilmassa lilluvia, ihan meidän geenejä vaurioittavia karsinogeenisia nitrosamiineja. Aivan. Siihen kuuluu kallavettä uhkaavaa 10 miljoonien kuutioiden lämpökuorna ja jätevesien mineraalien vapauttama fosfori. Se pitää sisällään pohjamudasta herätettävät 10 vuosia vanhat PCB-myrkyt ja sitten vielä hapen puutteessa kamppailevat jääkauden aikaiset jäännemassiaiset ja järvikatkat. Juuri näin. Ja ikään kuin kaiken tämän yllä lepää se EUn vesipuitedirektiivin ja KH:n Finnpulp-päätöksen asettama ehdoton juridinen linjaus. Eli tieteellistä epävarmuutta ei sallita, eikä sen kallaveden vedenlaatu saa heikentyä yhtäkään luokkaa alaspäin. Tämä syvä monimutkainen ristiriita oikeastaan pakottaa meidät katsomaan vielä vähän laajempaa kuvaa tässä asiassa. Minkälaista laajempaa kuvaa? Voisiko tämä koko Kuopion ja Sorsasalon tapaus itse asiassa toimia eräänlaisena isona ennakkotapauksena? Tai jopa suunnan näyttäjänä sille, miten niin sanottua vihreää siirtymää aletaankin vastustaan ihan täällä ruohonjuuritasolla? Totta. Tulemmeko me näkemään Mujemäen-Suulessa aallon, jossa perinteistä tiukkaa ympäristönsuojelulainsäädäntöä käytetäänkin nimenomaan näitä massiivisia uusia ilmastohankkeita vastaan, kun ne paikalliset ekosysteemit eivät yksinkertaisesti enää kestä näiden puhtaiden ratkaisujen vaatimaan raskasta teollista hintaa, se globaali ilmastovelka muuttuukin sekunneissa paikallistason oikeustaisteluksi. Se on kyllä todellakin pysäyttävä ajatus. Ehkä niin suurimmat ympäristötaistelut tulevaisuudessa eivät käydäkään perinteistä fossiilista teollisuutta vastaan, vaan nimenomaan näiden jättimäisten uusien ilmastoratkaisujen sijoittamista vastaan ihmisten ja luonnon lähelle. Lentäminen voi kyllä paperilla muuttua vihreäksi ja puhtaaksi, mutta se taika vaatii näköjään ihan melkoiset tehtaat ja uhraukset tänne maanpinnalle. Niin se näyttää tekevän. Kiitos asiantuntijalle tästä erittäin syväluotaavasta ja perusteellisesta analyysistä. Ja ennen kaikkea kiitos sinulle, kun olit mukana tällä katsauksella. Jatketaan asioiden pintaa syvemmälle katsomista, sillä asiat on tosi harvoin ihan niin yksinkertaisia, miltä ne kiiltävällä paperilla näyttää.